No niin, me jatketaan täällä näissä sakkiasioissa ja nyt siirrytään VR:llä toimineeseen sakkikerhoon ja sen toimintaan. Ja pääsit tutustumaan siinä vaiheessa tietysti, kun tulit sinne töihin ja varmaan huomasit, että ajaa, täällähän onkin sakkikerho. Miten, minkälaisena se siellä näyttäytyi? Helsingin rautatiesakkikerholla on pitkä historia. Se on 34 perustettu. Ja siellähän on ollut tunnettuja pelaajia, tietysti Eero E. Böök. Aivan niin kuin omaa luokkaansa, mutta muitakin vahvoja. Mauno Vaisaari, hän oli sakkimestari. Joo. Joitakin tehtävän miehiä, että pitkät perinteet. Me olin tietysti kovin mielessäni, että tämmöinen kerho on olemassa siellä, ja otin heti yhteyttä kerhon sihteerin, oli Jorma Meetteri niminen henkilö, oli siellä sihteerinä, ja kävi ilmi, että he pelaavat maanantaisin. Pelipaikkahan oli aivan loistava siinä keskellä Helsinkiä, siinä rautatieaseman rakennuksessa. Siinä on tämmöinen, mitä kutsuttiin kerholaksi, missä oli niin kuin rautatieläistä ruokalla ja sitten tämmöisiä pikkukabinetteja. Joo. Ja tosiaan mä sitten liityin siihen kerhoon ja sitten tempauduttiin mukaan tähän työpaikkasakkiin ylipäänsä. Oli Helsingissähän se oli aika vilkasta siihen aikaan. Minkälainen tyyppistä se oli se työpaikkasakki? Oliko se pikasakkia, nopeeta vai pitkää? Siinä oli täytyy sanoa, että oikeastaan kaikkia lajeja löytyi. Mm-hmm. Tällainen sarja kuin Sakkipropaganda Shack SPS oli, jossa pelattiin 8-miehisen joukkueen. Joo. Ja se syksyllä pelattiin pitkät pelit ja sitten pikapelit keväällä. Just joo. Ja sitten oli Helsingin Sakkiliitto järjesti ainakin kerran vuodessa kilpailu, joka pelattiin 15 minuutin peliajoilla. Ja eikö siinä ollut vielä niin, että siellä oli niinku ylin ryhmä ja sitten oli alempia ryhmiä, että siellä oli niinku monen tasosta? Oli ryhmä, että silloin kun mä tulin syksyllä marraskuussa 75 vielä töihin, enhän minä siihen ykkösjoukkueeseen ollenkaan. Mä aloitin VR kolmosessa. Oho, joo. Sä osat, että kuinka paljon oli VR:n pelaajia joo, siihen. Tai saattoi olla, että siellä oli vähän virhearviointeja. En tiedä, mutta kyllähän mä sitten nousin. Silloin Böök pelasi vielä niin kuin ykköspöydällä. Tosiaan sitten lopetti ja mä tietysti kyllä jo aikaisemmin jo seuraavassa kaudessa pelasin VR1 ja pelasin kakkospöytään Mauno Laisaaren jälkeen. Joo. Mutta sitten kun Manu lopetti, hänelläkin oli jo ikämiehenä terveysongelmia, niin sitten mä olin sitten niin kuin ykkösenä pitkään siinä. Ja kyllä se aika tuulinen paikka oli. Tällaisia pelaajia tuli vastaan kuin Kaarle Ojanen, Eero Rapp. Missä sun joukkueessa Kaarle pelasi? Hän pelasi OTK:ssa. Mikähän se sitten on mahtoulokkaan? Joo. Sitten Sanomalla oli kova. Eero Raaste oli siellä. Sitten oli Ilkka Sareen. Joo, niin Sanomassa. Sitten Henri Tanner oli jonkin verran. Hän oli jakamassa lehteä. Hän pelasi sitten jossain Sanoman joukkueessa. Sitten Harri Hurme, Nokia-elektroniikka, Asko Hentunen. Joo. Tämmöistä sakkia, että tulivat tutuksi vuosien varrella. Itsekin pelasin
No ei siis joskus 90-luvun alussa niin postitelejoukkuessa siellä oli kovia pelejä oli silloinkin jo. Joo. Että täytyy sanoa, että siihen aikaan tällä työpaikkasakilla oli isommin merkitys kuin nykyään, koska se saakin tarjonta ei ollut niin paljon. No niin, aivan. Joo. No mites VR:n se seuratoiminta, sehän sitten sai kansainvälisiäkin mittoja. Kyllä, että meillä oli nyt sitten tietysti oli tärkeitä nämä pohjoismaiset yhteydet. Meillä oli joka neljäs vuosi pelattiin tänne rautatiessakin pohjoismainen kilpailu kuusimiehisiin joukkueen. Sen Suomi yleensä voitti. No niin. Ja sitten oli hyvin suosittu tämmöinen niin sanotusti Sexmanna Snapshot. Oho, okei. Okay. Siis oltiin kuusimiehisen joukkueelle. Pika. Se oli puolen tunnin peli. Ja siinä oli kaupunkijoukkueet. Että Helsinki, Tampere ja Turku ja niin edelleen. Hmm. Ja kyllä täytyy sanoa, että nämä suomalaisjoukkueet, Tampere ja Helsinki, aika hyvin pärjäs, että yleensä oltiin aina siellä kärkikolmikossa ja voittajakin tuli aika usein sieltä. Että ylipäänsä pelattiin hyvin pohjoismaisella tasolla. Mutta kaikkein tärkein kansainvälinen kilpailu oli tämmöinen rautatielessakin USIK-kilpailu. USIK on semmoinen rautatielestä kansainvälinen urheilujärjestö. Joo. Ja niitä kisoja käytiin 4 vuoden välein niin siirtyi maasta maahan ja joukkueet oli 6-henkisiä, se oli varapelaaja ja joukkueen johtaja. Ja se oli sitten aika kiva niin kuin ainakin VL-läisille, siis tässä yleensä se järjestävä maa sitten niin kuin antoi täyden ylöspidon siellä pelipaikalla ja sitten VR-urheilu niin kustaisi nämä matkat. Niin. Ja kyllähän silloin, kun rautatiesiä oltiin, niin junalla ja laivallahan sitä matkustettiin. Ja siihen aikaan ei nyt yleensä lennetty vielä kovin paljon. Ja oliko siellä missasin sen, mutta oliko tämä eurooppalaisia pelkästään joukkueita vai? No siellä oli tuolta aluksi oli eurooppalaisia, mutta täytyy sanoa, että siinä viimeisessä, missä mä olin mukana, taittaisi olla ylipäänsä viimeinen USIK-kilpailu vuonna 2004. Se pelattiin Slovakian Piestanussa. Mm. Niin siellä oli yllättäen mukana Intian joukkue. Jaha. Ja Intian rautateillä on 2 miljoonaa työntekijää. Mm. Ja se joukkue oli ihan ylivoimainen. Niin. Ja siis vissiin nykyäänkin on vähän perinnettä, että siis hyvät sakin pelaajat on rautateillä töissä edelleenkin. Että no kyllä varmaankin. Se kyllä vähän varmaan järjestetään niin. Että Joo. Oliko Venäjältä? Venäjä tai Neuvostoliitto, tai ylipäänsä niin, Itä-Eurooppa oli sillä lailla, nehän yleensä siellä juhlivat aina ja sikäli se oli vähän hämärä juttu, että he käyttivät tämmöisiä pelaajia, jotka eivät olleet niin kuin aitoja rautatieläisiä, vaan olivat jäseninä tämmöisiä rautateiden sponsoroimissa kerhoissa. Jaha. Että siellä on kolme alue, esimerkiksi Mihail Tal on pelannut näissä kisoissa, ja Pologajevski on pelannut. Eli ei ollut pelkästään se osanotto pääosa, vaan siis päätarkoitus vaan voitto. No se oli tietysti heillä niin, että no mun suhtautumisen oli vähän kaksijakoinen. Oli tietysti väärin, että he pelaavat tämmöisessä amatöörien kilpailussa, mutta toisaalta ainoa tuollainen paikka tavata ja pelata suuria pelaajia vastaan. Eli sä olit aina näissä mukana, kun oli mahdollista? Olin, että 7 kertaa pelasin näissä kisoissa.
Ensimmäinen oli Ruotsin Boråsissa vuonna 80. Aha. Se on siellä suhteessa lähellä Göteborgia, tämmöinen kaupunki. Ja, no, ruotsalaiset oli aivan loistavat järjestelyt, asuttiin hyvässä hotellissa, kaikki pelasi siellä. Vapaa-apamennan on järjestetty jonkinlainen kartanon kierros, missä oli ihan huipa. Ilmeisesti Pohjoismassa aika hyvin osataan järjestää niitä kisoja kyllä, kun ne saadaan. No, mä olin tullut VR-mestaruusturnoksi. Mä pelasin VR-mestaruusturnoksi ainoastaan kaksi kertaa. Ensimmäisessä Mauri Tuominen voitti, minä tulin toiseksi. Sitten toisen kerran, kun olin mukana, niin minä voitin, Mauri Tuominen tuli toiseksi. Mutta Mauri Tuominen jostain syystä ei nyt sitten lähtenyt näihin kisoihin mukaan, niin mä joudun sitten VR:n ykköspöydällä pelaamaan siinä. Ja uskoisin, että mulla oli vahvuusluku, että joku 2050 niihin aikoihin. No, heti ensimmäisellä kierroksella tuli Puola vastaan, jossa ykköspöydällä oli kansainvälinen mestari V. Schinzel, joku 2390 sitä luokkaa. Ja nyt meillä on tässä laudalla asema, joka syntyi siinä pelissä. Hän on aloittanut C4, ja kun minä en ollut oikein mitään kehittänyt tuota englantilaista peliä vastaan, niin avasin sitten E6, ja se ajautui niin kuin kuningatar gambittiin. Joo. Ja sitten on niin kuin tullut tämä perinteinen vähemmistöhyökkäys. Vähemmistöhyökkäys on tullut sieltä perinteisesti. Joo. Ja sikäli tässä nyt sitten näyttää, että mustallahan on esimerkiksi aika hyvin niin kuin noin tornit avoimilla linjoilla. Ja sitten mikä kiinnittää huomiota, niin mustalla on aika paljon voimaa tällä kuningassivustalla, kun taas valkealla on taas kuningatarsivustalla. Niin, täällä ei ole kuninkaan turvana oikeastaan kuin toi yksi ratsu. Yksi ratsu, joo. Ja mä ajattelin, että tästä asemasta voisi jotakin löytyä, mutta mietin. Tein sitten heikon siirron, joka oli tämmöinen näin. Myöhemmin sitten en saanut asemasta mitään irti, hävisin sotilaan ja lopulta hävisin ajan ylityksellä tämän pelin. Tämä on ainoa peli, joka on koskaan hävinnyt ajan ylityksellä. Niin jos katsoo tätä tilannetta, tämä on just niinku tyypillinen, että tässä on niinku se tilanne, että niinku sulla on tämä kunkkupuoli ja hänellä on tämä daamipuoli. Ja molemmat on niinku, että kumpi murtuu ensin, ja siis sinällähän se vaarallinen, jos se kuningas murtuu, niin sit se on häviö, mutta jos siellä ei saa mitään, niin tämä daamipuolikin on hävitty. Aivan oikein, juuri näin. No nyt sitten se oikea siirto, jonka täytyy sanoa, että sitä minä en edes analyysissä löytänyt, se Jukka Mäkinen näytti minulle. Okei. Se on se, että vaihdetaan nyt tämä ratsu pois tästä. Odotas hetki. Mä yritän vähän hetken miettiä, että mikäs tässä nyt on. Eli kun tämä ensimmäisenä todellakaan tuli mieleen. Ei tule mieleen. Niin, että mielellään, niin kuin, että tätä, ennen kuin se vähän heikkenee toi kunkkuosma, niin tätä lähettiä ei ainakaan vaiheta. Kyllä. Kun sehän on niin hyvän näköinen. Juuri niin minäkin ajattelin. Ja toki se pakottaa nyt jatkon, että pitää löydä H-sotilaalla. Näinhän se on, että tämähän on toimikantanut sakilla toi sotilas. Eli se on helppo nähdä, mutta sitten se helppous onkin kateissa. No kyllä mä jotain keksin, mutta onko se niin paha? En mä kyllä näe, miksi se olisi niin paha. Että kyllähän tässä rupeaa miettimään tuommoisia kovia uhkauksia. Hetkinen, no ei nyt sittenkin. Nyt taisi naksahtaa. Että vaikka se kuningas pääsee tänne, niin sit ratsu lyö täältä
olet ihan, ihan oikealla jäljellä. Joo, tämä se tosiaan on. Se on kaunis, kaunis. Joo, että sitähän, jos lyö, niin sitä joutuu Mattiin ihan väistämättömästi. Eli nyt tosiaan, niin kuin sanoit, niin tuota, ainoa on sitten tähän näin. Mutta sitten tämä on paha. Että nyt jos tota, jos ratsu lyö, niin tässä on erityisen katala siirto. Joo. Siinä on nyt aukesi tää linja. Kyllä. Ja uhkaa Matti tuolta kuningataran uhattuna. Niin Matin, no eihän sitäkään pysty välttämään. Se on finito. Siis, eikö tämä ole kaunis muunnella? Se on. Estät niin kuin Mattia, niin tuleekin torninsa. Aivan. Ja okei, lähetti menee väliin, mutta tota, ei pidä tyytyä niin daamivoittoon, vaan syödään täältä. Ja aivan. Kuningas syö. Ja sitten. Ihan oikein. Wow, tämä on aika originelli. Se on originelli. Lähetin aikanaan Ristojan Dommille, eli hän julkaisi Suomen Sakissa sommitelupalastollensa. Että jos mä olisin ymmärtänyt, niin mä olisin voittanut ensimmäisen pelin kansainvälistä mestaria vastaan. Joo, katsotaas vielä. Siis nyt kun tämä on tässä, joo. Niin kyllähän. Siis se mikä tässä on niinku mielenkiintoista, että kun täällä ei ole heikkouksia, se ei ole tehnyt mitään H3 ja muita, niin se näyttää, että se olisi pitävä. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että lähetti G3, niin on vaikea sitten. Tämä vaan niinku niin tukee sen asemaa niin, entisestään, niin, mutta joo. Mutta kyllä se sitten, se on se, että sen jälkeen kun se asema on siinä, se helpottaa sitä, mutta kyllä mä sanoin, että siinä pitää olla kova kaveri, joka tämän niin kuin kyllä, näkee. Kyllä, ja täytyy sanoa, että mulla on semmoinen vähän heikkuus, että en mä näe. Kemalla on nopeasti tämmöisiä luonnollisia siirtymää, usein saan tämmöisiä lupaavia asemia, mutta sitten kun pitäisi niin kuin eturealisoida, pitäisi laskea tarkasti, se ei kyllä muukaan onnistu. Niin. Joo, ja siis tämä on just tämmöinen tyypillinen, että se, miten nyt sanotaan, niin kuin kuminaava jännittyy, mutta sitten se pitäisi niin kuin jossain vaiheessa, tai jousi, niin kuin se jousella ammutaan, niin jossain vaiheessa se pitäisi päästä irti tai löytää se, milloin sä päästä irti. Ja, ja se ei ole helppo, mutta jos sä missaat sen, niin kuin sen kriittisen kohdan, niin sitten se voi olla ohi, niin kuin se totta, niin kuin monesti on, että joo. Erittäin mielenkiintoinen asema. Joo, muistatko yhtään, että paljonko sulla oli varaa käyttää tässä aikaa? Että oliko sulla mahdollisuus käyttää aikaa? Kyllä tässä vaiheessa vielä oli. Joo. Ja hän sanoi sitten kohteliaasti, kun mä olin hävinnyt sen pelin ajan yrityksellä, että se ei ollut ollenkaan selvä vielä, että hän olisi muuttanut, mutta kyllä mun kokemukseni on, pelaa kansainvälistä mestaria vastaan, on antanut sotilaan ilman kompensaatiota, niin kyllähän sen yleensä voi. Joo, no joo. Joskus yllättävän ne kompensaatiot voi kasvaa, mutta sehän riippuu aina asemasta ihan täysin, joo. Kyllä. No se oli semmoinen. No miten siellä se oli muutenkin sitten, että kovaa vastusta tuli? Oli, siellä tuli sitten vastaan joku tämmöinen Feller, yli 2200 pelaaja Luxemburgista. Mä pelasin siihen aikaan D4 aina valkeilla ja hän pelasi jonkinlaista Grünfeldia. Oltiin pelattu vähän yli 20 siirtoa. Hän kysyi multa englanniksi, että suosittelitko tasapeliin. Minähän suostui heti tietysti siihen. Ja muistatko, miten hän tuon sanoi niin kuin englanniksi? Would you accept a draw? Tämä on kyllä aika erikoisesti sanottu. Mutta joo. Minusta se on kuitenkin ihan oikein, ihan kirjoitusopillista oikein. Ja no, sitten tämmöinen kaveri kuin Ranskan Didier Selot. Hän on veturin kuljettaja.
hänellä oli yli 2300 vahvuusluku. Mä pelasin D4-tiedossa, hän pelasi kuningas Intiasta. Sitä niin sanottua pannon muunnelmaa, mitä mä olin sattumaisin aika paljon pikapeleissä pelannut. Ja sitten täytyy sanoa, että mä tutkin jonkin Kotschnoin pelin, että miten sitä käsitellään. Se meni sillä lailla, että siitä ei saanut oikein kumpikaan mitään, mutta se oli niin kuin mulle hyvä suhteen. Oliko se niin, että siis tässä on myöskin Valkea sitten tehnyt sivustoon oman lähetyksensä? Kyllä. Se on se sivustointimuunnelma. Ja A6, B5. Siinä sitten musta pelaa A6 ja sitten C5 ja ratsu tulee A5. Ai niin, se on silleen, joo. Se on tätä juuri. Siinä on sellaisia taktisia jippuja, mutta jos Valkea pystyy ne välttämään, niin pidemmän päälle tästä Valkea on kyllä niskan päällä. Joo. Mutta se on hankala monelma, se sivustoitti muunnelma. Mustan kannalta. Joo, siinä on Hyytler, joka voitti Kasparovin kerran sivustoitti muunnelma. Joo. No sitten se suuri päivä oikeastaan koitti, kun Suomi iski vastaan Neuvostoliittoa vastaan. Ja nyt täytyy sanoa, että silloin ei palattu niin, että 6-miehiset joukkueet pelaa vastakkain, vaan se oli jaettu sillä lailla, että ykkös- ja kuudospöytä muodosti A-ryhmän, joka pelasi niin kuin toisen joukkueen A-ryhmää vastaan. Sitten kakkonen ja vitonen oli B-ryhmä ja sitten kolmonen ja nelonen C-ryhmä. Eli ainoastaan kaksi suomalaista kohtasi kaksi Neuvostoliiton pelaajaa. Niin. Neuvostoliitolla oli ykköspöytänä sellainen kuin Igor Zaitsev. Muuan Igor Zaitsev. Oliko se Igor Zaitsev? No, hän oli tämä Karpovin valmentaja Igor Zaitsev, jonka mä vasta myöhemmin kuulin, että hän oli todella. Ja hänellä oli siihen aikaan 2490 oli tämä vahvuusluku. Sitten kuutospöydän pelasi Erkki Pursiainen, pelasi Suomesta. Ja venäläisellä oli tämmöinen kuin Erik Lintsev. Okay. Ja Erik Lintsev oli vähän erikoinen tapaus. Hänen oli alun perin tarkoitus toimia niin kuin Neuvostoliiton joukkueen johtajana, mutta niin kuin usein saatu siellä Itämaalla käydä. Joku pelaajista ei syystä tai toisesta pääsykään lähtemään. Lintsev joutui sitten itse niin kuin pelimieheksi. Varsin ensimmäisessä pelissä hän varhaisessa vaiheessa tarjosi tasapeliä, jonka vastustajat suostuivat, että kun toi venäläinen, toi on vahva, kannattaa suostua, mutta sitten joku ei suostunutkaan ja Klintsev hävisi. Ja kävi ilmi, että hän ei ole nyt kovin vahva ollenkaan. Se ottelu sitten alkoi, me sitten vaihdettiin jotakin sellaisia pikkulahjoja ja minä annoin tämmöisen joku VR. Kun rintamerkin, minä sain se kohteella ne miehen heti laittoi rintaansa tänne ja hän antoi mulle sitten viirin ja me tavattiin ja käteltiin, niin minä sanoin jotenkin lastuite sitten sanoin Pasi Paahko, kun hän antoi sen viirin. Hän oli tämmöinen lyhyt kaveri, jolla oli pyöreä pää, hyvin tämmöinen miellyttävän oloinen kaiken kaikkiaan se. No mä avasin tietysti D4 ja hän pelasi tätä kuningatarkaupinkin Tartakoven muunnelmaa. Okei, onko se liittyminen B6? Siinä on B6, joo. Ja mä olin katsonut ehdokasotteluun Gorsnoja Spassky-pelit, jos sitä muunnelmaa käytettiin aika usein. Gorsno oli semmoinen suunnitelma, että hän pelaa 8. siihen tornin C1. Sitähän mä lähdin sitten pelaamaan ja Zaitsev teki sitten semmoinen oudon siirron. Hän pelasi niin kuin ratsun C6, niin kuin tämän oman sotilaansa eteen.
joka oli aivan outo, koska yleensä sitä pelataan C6 tai sitten C5 siinä paikassa. Ja mä sain sitä valtavan hyvän avauksen ja aika moni kävi ihmettelemään, mitä tällä laudalla nyt oikein tapahtuu tässä. Ja siinä yhdessä vaiheessa mä olisin sitten, ensinnäkin hän sai jonkun semmoisen hankalan kaksoissotilaan sinne asemaansa. Ja yhdessä vaiheessa mä olisin voittanut sotilaan, mutta pelasin liian varovasti. Halusin pitää niin kuin tornilinjan itselläni ja hän sai sitten suojattua sen sotilaan. Ja siinä loppuasemassa, niin mä olisin jälkeenpäin katsoa koneella, niin valkeilla oli vielä semmoinen yli sotilaan etu, siis aseman etu. Mutta mä ajattelin, että ei mun tekniikkani kyllä riitä tämmöisen aseman voittamiseen suurmestariin vastaan. Mä tarjosin hänelle tasapeliä, Kasparov Zaitsev Nitsa. Siinä oli käytetty koko venäjän kielen sanavarasta. Niin. Hän päästi suustaan ryöpyn käsittämättömiä venäläisiä sanoja. Sitten mä nyökkytelin jees, jees. Sitten hän vaihtoi englanniksi. Ja. Sitten hän hymyili ja ojensi käteensä, se oli tasapeli. Okay. Oliko se, minkä tyyppinen se loppuasema oli? No se löytyy ja me laitetaan liitteeksi kyllä ne pelit, mutta mitkä materiaalitilanne suurin piirtein? No siinä nyt oli joku kuningatar torni lähetti molemmilla ja valkeilla oli sitten terveempi sotilasasema. Niin, että se on kuitenkin vielä paljon peliä. Materiaalia oli kyllä joo. No joo, ei huono. Ei huono, joo. Että tosiaan niin kuin Suomi voitti nyt sitten Neuvostoliiton. No niin, siis sehän on normi tulos. Normaali, niin kuin Heikkiäpäin sanoi jossakin vaiheessa. Kyllä, joo. Maasta se pienikin ponnistuu. Kyllä. Että juuri sen takia, että kun Erik Lindse veti siellä nollaa siellä viimeisellä pöydällä, niin Neuvostoliitto ei voittanut, vaan Puola voitti silloin. Sitten näitä oli tosiaan näitä seitsemän. Seuraava oli tuolla Sofiassa. Sen olisi pitänyt olla 84, mutta heillä oli jotakin vaikeuksia. Eli vasta 85. Ja mä kirjoitin, ylipäänsä mä kirjoitin aina Suomen shakkiin jonkin raportin näistä kisoista. Kyllä mä muistan kyllä lukeneeni. Se oli pitkä se. Bulgarian kirjoitus, se oli Balkanin vuorilla taisteltiin, oli sen otsikko. Ja siellä sitten, niin siellä mä sain niin kuin parhaan henkilökohtaisen tuloksen niin näissä osikilpailuissa. Mä sain 5,5 pistettä 7 pelistä. Tuolla Ruotsissa mä sain 3,5 eli 50% ykköspöydällä, joka tietysti mulla ihan hyvä alue sinänsä. No. Nämä on oikeasti niin kuin vaan kertoo siitä, että jostain syystä nämä ei ollut sitten elopelejä, niin se on kyllä harmi sun kannalta. Että siellä meillä ei ole syntynyt tietynlainen käsitys siitä, että mitkä maat on rautatiellä Shakissa vahvoja ja mitkä heikkoja, niin mä saan niin kuin aluksi 4 tämmöistä heikkoa maata vastaan, niin sain kyllä ihan niin kuin niistä täydet pisteet. Sitten tuli Unkari tuli vastaan, se oli kansainvälinen mestari Béla Lengyel. Oho, joo, se on tunnettu. Hän avasi E4, pelasin sisilialaisen Naidorfin muunen, mä pelasin tätä rauhallisen silloin lähetti E2. Ja mä siihen aikaan pelasin tätä E5, mitä nyt Fischerkin pelasi. Mutta hän pelasi todella hienosti. Hän sillä lailla sai istutettua niin ratsuun siihen heikkoon D5-ruutuun. Ja mulla jäi sitten semmoinen niin passiivinen lähetti hänen sitä vahvaa ratsua vastaan. Niin, joo, se on se just se, se pahin mahdollinen. Se on se pahin mahdollinen. Niin, ei se ollut asemallisesti pidettävissä enää ollenkaan se peliä. Okei, voisin vielä niin mainita sitten
niin Puolan Mustsiinassa. Siellä oli sitten Neuvostoliitto, joka oli sulla jo aikaisemminkin, mutta tämmöinen kaveri kuin Grigori Kaidanov niin kun rupesi seurustelemaan meidän kanssamme. Hän on Sakin suurmestari. Hän oli tämmöinen aika länsimainen tyyppi. Hänellä oli farkut ja teepaita päällä. Mm. Hän puhui sujuvaa englantia. Ja hän sanoi, että tällä kertaa Neuvostoliitolla on matkassa suhteellisen rehellinen rautatiellysjoukko. Mä kysyin, että mitäs sinä teet rautatiellä? Hän sanoi, että minä olen Neuvostoliiton rautatiellä shaktivalmentaja. Ja mehän jouduttiin vastakkain, niin sitten Grigori ja minä. Hän kävi katsomassa ennen kiestä, että mitä mä pelaan mustilla. Huomasi, että mä pelaan Volkan Gambitia, ja hän sanoi, että ei hän tohda. Hän sitten avasi kanssa C4. Ja mä lähdin pelaamaan tapani mukaan kuningatar Gambitia ja sitä vastaan. Ja siihen aikaan oli muodissa semmoinen, kun hän lähetti F4 siirronnassa, ei lähetti jälkeen, vaan lähetti F4 viidennessä siirrossa. Siihen aikaan oli muodissa semmoinen muunema, että valtio teki pitkän linnoituksen. Se oli aikataan kai kantaperiode, tämmöinen englantilainen suurmestari Spielman pelasi Nigel Shortia vastaan jossakin ehdokasottelussa, että meidän voitti. Mä olin tietysti aika lailla ulkona siitä avauksesta ja hän pääsi sitten yhdessä paikassa niin kuin tarjoamaan Ratsun luurausta ruudussa F6. Okay. Mietin sitten aikana, että tämä on liian vaarallista, niin sitä Tamskola ottaa vastaan, pelasi kuninkaan H8. Ja tämä pelin alku niin on tuossa Sakovskin informaattorissa vuodelta 1988. Okei. Okay. Ainoa peli, mikä mulla on Sakovskin informaattorissa. No niin, joo, harvalla siellä kyllä on. Joo. No hän sai kyllä aseman edun, mutta hän sitten noin jollakin lailla päästi mut takaisin peliin. Ja se oli suurin piirtein tasa-asema, kunnes mä sitten tein jonkun täysin typerän virheen ja hävisin sen noin 35 siirrossa. Tämä on muuten mun ainoa häviöni niin venäläistä pelaajaa vastaan. Okay. Ja Grigorista sen verran voisi mainita vielä, että hän, kun Neuvostoliitto romahti, niin hän muutti USAhan. On muistaakseni asunut siellä Kentuckyn osavaltiossa, ollut mukana USAn olympiajoukkueessa, olikohan viime vuonna USA:n seniorimestaruuden. Muistaakseni joo. Joo. Ja hän on ainakin kerran voittanut tuon Aeroflot turnauksen, joka oli kai maailman vahvin avoin turnaus siihen aikaan. Joo, ja siis vaikka ikä on tullut, niin erittäin vahva edelleen. Kyllä niin kuin, ilmeisesti on. Ja tunnettu niin kuin mun mielestä, tai en tiedä nyt onko se totta, mutta siis mulla on semmoinen mielikuva just tämmöistä vankkana asemapelaajana. Kyllä. Ja se kyllä. Taito, se säilyy pidempään kuin semmoinen räiskintätaktiikka. Saattaa hyvinkin olla, joo. Ja sitten sanotaan, että mitä enemmän sitä ikää tuli, niin sitä heikommin rupesi nämä tulokset mulla käymään. Että kun viimeisen kerran vuonna 2004 pelattiin siellä Piestanissa, niin silloin ensimmäisen kerran jäin alle 50% tuloksen. Se on ylipäänsä meillä meni aika heikossa. Siellä Veijo Mäkimaa erityisesti kiesi kirjoittamasta Suomessa miten tästä kilpailusta. Oliko hänelläkin mennyt? No, Veijolla oli sellainenkin ikävä. Hän Saksaa vasta. Me taidettiin hävitä Saksalla hirveä joukkoa. Me taidettiin hävitä 6-0. Veijolla oli joku nuori kaveri vastassa, niin aika kuulossa Veijo syötti tornin. Ja sitten oli vielä se seura, että Veijo joukkueen kapteenina määräsi itsensä lepovuoroon, joka heikensi meidän joukkuetta hirveästi. No niin, kyllä. Joo. Alright. No niin, joo, Dresdenissä pelattiin
taas ensimmäiset kilat Neuvostoliittoa vastaan. Neuvostoliitto äänessä, mutta silloin oli jo Venäjä tietysti oli kyseessä, koska se oli vuonna 2000. Mm. Niin venäläisillä oli kolme kansainvälistä mestaria kärjessä siinä. Veijo pelasi tasan. Sitten minäkin sain tasan, mutta taisin olla kolmannella pöydällä, niin sain tasan venäläistä kansainvälistä mestaria. Ihan niin kuin Anni sai, koska hän pelasi E4, hän avasi. Sitten mä pelasin siihen aikaan muistuna sisiliaisesta klassista muuten. Mä olen pelastanut Fischerin silloin lähetti C4 kuudennessa siirrossa. Joo. Niin mä olin päättänyt jo etukäteen, että sitten tulee, niin mä sitten pelaan tämmöisen silloin kuin daami B6 siihen. Aha, joo. Ja hän vastasi sitten vetämällä ratsun E2 siitä, mutta ei hän saanut. Se oli, sitten mä koneen kanssa katsonut, niin se loppui. Se oli aivan tasan vielä. Mutta ei mua muuten sitten hyvin mennyt siinä kisassa semmoinen mennä. No joo, paljon on muistoja niitä. Paljon on muistoja ja hyvät muistot kaiken kaikkiansa. Mites tässä voisi tässä samassa yhteydessä vähän puhua, kun sä noin niin kuin luonnehtunut itseäsi tämmöisen strategiseksi pelaajaksi ja pienten etujen kasailijaksi ja näin, niin mä kiinnitin huomioon, että sä oot kuitenkin pelannut mustilla Volkokampittia ja sitten myöskin Jääniksen kampittia. No siinä se paradoksi niin, onkin, niin. Että kun mä valkeilla pelaan jotakin kuningatar kampittia tai englantilaista peliä, niin sitten on tämmöisiä teräviä kampitteja niin. Mustilla. Mutta se mikä niissä taustalla on? Taustalla on se, onko tämä molemmat johtuu jostakin niin lehtikirjoituksista, missä minulta shakkilehtiä on tullut aika paljon niin muistan jossakin saksalaisessa shakkilehdessä, tai jos puhutaan tästä, niin... Elikkä sä olet mieltynyt tähän? Joo, olen mieltynyt. No, tämä on tietysti hyvä, tai molemmat on sikäli hyviä, että niihin helposti pääsee mustilla. Mm. Todella helposti. Ja mulle tuli sellainen amerikkalainen lehti, kun aluksi oli Chess Review, nimeltään sitten Chess Life and Review. Joo, seinämän. Ja siinä tällainen kuin Paul Benkö, joka sehän tunnetaan Benkö-kampi. Niin on, hän niin kovasti... Usein pelastetaan ja analysoi pelejä ja se oli sitten, että tämä on niin kuin hyvä mustalle. Kyllä minulla suhteellisen hyvät kokemukset tuosta kampiitista niin. On. Niin siinä on kuitenkin se, että pelasta suoraan tämän A6 heti. Kyllä. Joo. Ja siis varsinkin jos moni ottaa, niin se on jännä, että tässä tulee sitten mustalla A- ja B-linjalla hyvä painostus. Kyllä. Ja tuliko sulla semmoisia pelejä, että mentiin loppupeleihin ilman daameja? Joskus tuli niitäkin. Mm. Ja sitten siinä on jopa sillä lailla, että musta saattaa hyvin pelitä, vaikka olisi sotilas vähemmän siinä niin. Vaiheessa. Joo, sotilas vähemmän, mutta se jännä, että se painostus voi olla hyvinkin dramaattinen vielä loppupelissäkin. Kyllä. Ja joskus on nähnyt semmoisia loppupelejä, kun Valke on pelannut tietenkin E4 ja muuten, niin joku F5 on semmoinen, että se heikentää sitä E4 pistettä ja kuningas tulee yllättäen aktiivisesti. Kyllä, tämmöisiä ideoita. Mä sanoin, että se on suhteellisen terve kampiitti kaiken kaikkiaan. Joo, ja tämä oli kyllä hyvä huomio, että se, tavallaan sä pääset niin kuin määrittämään, että nyt pelataan tätä, eli se on sulle tuttu. Muunnelma, se on kyllä vähemmän pelanneille arvokas niin kuin on, asia. Joo. Tietysti sitten että kun näitä tietokantoja rupesi tulemaan, niin kun mä muistan se, mikähän se ranskalainen pelaaja nyt oli, mutta hän avasi DNA ja mä menin sitten tuohon Volkan kampeettiin, niin hän pelasi neljännessä siirrossa A4 siirron. Joo, kyllä. Hän oli sen tutkinut ja putosi sen aika pahasti. Mutta sen verran vielä, kun tuossa viitattiin tuohon Jääniksen kampiikkiin, tämä oli toinen, mitä sä
mustilla jolla tämä on kyllä sitten, tämä on mun mielestä vieläkin hurjempi kyllä. Joo. Mutta oliko tämäkin myöskin niin kuin lehtiartikkeli? Oli. Se Stefan Tata kirjoitti jossakin, ja tässä oli niin kuin mun lempimuunen oli tämä näin, jos tähän tulee, niin nyt vaihdetaan näin. Niin, ja sitten pelataan Ratsuja F6. Tänne, joo. Ja mä tästä keskustelin Veijo Mäen kanssa. Hän oli sitä mieltä, että tämä olisi niin kuin ainoa oikea mustalle tämä muunelma. Tai ainakin kaikkein tervein. Joo. Ja siis mä muistan aikanaan toi pelastoi. Eikö se ollut Mika Ebelin, joka pelasi välillä tätä muistaakseni? Saattaa olla ja sitten tuota... Mitä nyt? Oliko se Tomi Nyypepupu? Hän ei ole siinä artikkelissa mainittu, tai siinä haastattelussa. Joo, hän pelasi myöskin, mutta paljon myöhemmin. Et se on jännä, että siis vahvasti jo tietokoneaikaa, niin silloinkin kuitenkin tässä oli... Tämä on niin monimutkainen ja monipuolinen. Tätä on käytetty kirjepelissä myöskin, suhteessa hyvällä menestyksellä. Ei se silloin ihan huono. Joo, mä katsoin muutaman sun perintin. Se on kauhean dynaaminen. Kyllä. Ja sit on joitain semmoisia, varsinkin nykyaikana, niitä muunnelmia, musta häviää sotilaa, mutta silloin lähetti pari. Ja se on kompensoi ihan täysin. Niin kuin, että... Sitten tämmöinen kun David Latchapo, hän on pelannut jonkin verran Jeniskaan. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten tietenkin nykyään rupeaa olemaan taas on niitä Rapidia ja Blixtia, niin niissä Armageddonia ja kaikkea, niin siellähän pelataan melkein mitä vaan. Mutta siis kun Gambitiakin kuulee nyt, Nepomniachtsin. Mä muistan, että joku heitti Carsenia vastaan James Gambitia, taisi pärjätä vielä hyvin sitä jossakin näissä pikapeleissä. Koska hyvin usein, kun siis tämähän tulee niin harvoin, niin mä luulen, että yleisin vastaus tähän on se D3. Jos ei ole mitään tutkinut, niin varminta pelata D3 silloin kyllä. Että ja siitäkin on tietenkin totta kai mustalle suuri etu, että se melkein, niin kuin, no valkea voi jotain katsoa, jos se D3 pelaa, mutta yleensä se voi olla suurin piirtein se, että no, jos toi tulee, niin mä velän D3. Ainakin jollemmilla tasoilla. Mutta siis sinällään kuitenkin, että kertoo siitä, että sä olit kuitenkin, jos sä oot valmistautunut, niin sä oot valmis myöskin niin kuin aika räväkkään peliin. Joo. Joo, näistä usein saan ihan hyviä asemia näistä, mutta sitten tosiaan niin kun, se on ollut mun tavallaan heikkouksena, että jossakin noissa terävissä asemissa, kun pitäisi laskea ihan tarkasti, niin menen sitten siinä harhaan. Mutta sinällään mä luulen, että aika moni olisi valmis ottaa nämä sun heikkoudet, jos sä oot kuitenkin 2180-lukuun päässyt. Että se on aika kaukana, mitä moni niin kuin pystyy. Mutta joo. Okay.